Tervehdys ja tervetuloa tämmöisen pienen videon pariin. Mä oon Halttusen Jaska täältä Karkkilasta ja mut tunnetaan aika pitkälti tosta fillaripäiväkirja-blogista. On tullut tehtyä videoita YouTubeen ja viime aikoina niitä on myös pystynyt tuolta Alfa TV:ltä tuijottelemaan. Mutta tällä videolla mä kerron teille vähän, mitä bikepacking on, mitä se mulle merkitsee ja miten sä pääset bikepackingissa alkuun. Ja käydään sitten videon lopuksi vähän sitten myös tätä mun reissujuhtaa läpi. Miten mä oon sen varustanut, mitä missäkin laukussa on piilossa ja sitä. Mitä se bikepacking sitten niin kuin on? Minulle bikepacking merkitsee vapautta mennä ja tulla omissa rajoissa ja annetun ajan puitteissa. Sinne minne haluan mennä ja mihin pyörän eturengas osoittaa ja minne polut minut kuljettaa. Välittämättä aikatauluista, tavoitteista ja velvoitteista. Bikepacking on minulle omaa aikaa isolla aalla. Kulkea lihasvoimin pyörän kantaessa vain ja ainoastaan kaikkein välttämättömimmän. Majoitteeni riippumaton ja kaikki tarvikkeet, mitä siihen tarvitaan. Kaikki varusteet, varavaatteet sekä sapuskan ja ruuanlaittovälineet.